Heippa! Nyt on huhtikuun 12. päivä ja ihan mahtava lämmin keli. Eilen oli jo täällä semmoinen, oliko se jotain yli 11, plus 11 astetta. Niin. Ja tänään tulee varmaan vielä lämpimämpää. Mutta minnes me nyt ollaan menossa? Me ollaan menossa kokemaan meidän iskukoukkuja. Eilen laitettiin iskukoukkuja 5 kappaletta ja nyt ne on ollut sitten kohta vuorokauden. Niin nyt mennään katsoa, että olisiko siellä kala, haukea tai jopa madetta. Tulkaahan mukaan. Heippa! Ensimmäinen koukku. No niin, katsotaanpa mikä asti on meille suo. No niin. Ei sitä paljon jäätä ollut, mutta ihan riittää. Tänään on sohjokauhakin mukaan. Ei tarvii 5-piikkisellä niin kuin eilen. No niin, nyt on se totuuden hetki. Joo, siellähän on kala heti. Vetää narua tuolla. Missä on? Ei, se on mennyt menoja. Syöti. Joo. Vienyt syötin ja... Niin. Voi voi. Oliko siinä kaksi piikkiä vai? Ei ollut. Ei ollut. Ja ihan pohjaan, tässä oli jotain mutaa, niin ihan pohjaan mennyt. Joo. No, sitten vaan seuraava. Joo. Sitten on koukku numero 2. Tee siellä on naru. Syötti koukku on lauennut. Niin. On uinut joku päisin. Ei muuta kuin takaisin. Joo. Ja seuraava kohti. Joo. Numero 3. Joo. Ei oo. Ei ollut tässä vielä vaihtopaikka. Tässä oli tarpeeksi pitkä naru. Joo. Kato, sieltäkin on pois. Syötti on pois, mutta ei ole lauennut. Ei. Siellä on ollut made ja se on pikkuhiljaa vaan syönyt. Niinkö ne tekee? Niin. Ne on kiitollisia, kun sä ruokit niitä. Oo. Herkäs kunnossa. Siinä mitään. Katsotaan, olisiko Mirmelillä parempi tuuri kuin minulla nyt se. Silloin kun mä viimeksi ottanut, niin silloinhan tuli iso hauki mulle. Joo. Siimat on ulkona kaikki. Joo. Niin se piti ollakin. Onko siellä kala? En tiedä. Ei ainakaan vielä tullut.
On täällä joku. Vedähän ylös. No hei, pikkunen hauki. Joo, hyvä. Hyvä Mirmeli. Ensimmäinen hauki tälle talvelle. Kyllä se heti auttoi, kato, kun vaihdettiin pyytäjää. Joo. Sulla on paremmat suhteet Ne. tuonne Sä saat irrottaa. alakertaan. Sä saat kyllä irrottaa. Ai jaha. No niin. On kausi otettu. Oh. Mirmeli sai ensimmäisen haukin Joo. tälle vuodelle. Ne. Viimeinen, eli 5. Niin. Ei ole paljon jäätynyt. Ei, 5 astetta, 6 astetta, mitä oli pakkastyö. Se oli niin pitkään lämmintä. Niin. Pitäisikö sun taas nostaa, että meillä olisi parempi mahdollisuus? Ei, kato, ota sä nyt yksi, niin sitten ollaan tasoissa. Okei, ettei mun tarvitse itkeä illalla. Ne. Ei oo mitään. Onko syötti? Särki on netisti. Jee. No saatiin ainakin tämän päivän ruokaa. Joo. Saatiin. No niin. Sitten kotia kohti. Joo, pääsette perkaamaan. Ostettua Lidlistä tämmönen Parkside pulttipyssy. 69,99 oli hinta. Sisältäen akun ja laturin. Ajattelin, että no ei ton halvemmalla ainakaan saakku. Nämähän on muuten hirveän kalliit. Ja tää on jopa 400 newtonia. Niin nyt testataan ja katsotaan, että toimiiko tämä. Paljonko se pelkkä tuo laturi maksoi, kun ostettiin se toinen kone? En muista, mutta laturikin oli jo 4,50. Niin pelkästään. Mun mielestä se oli Ja niin. sitten akku vielä. Ja tässä oli kaikki ja 70 hinta Ne. hienossa kuljetussalkussa ja hylsyt ja kaikki. Ne. Niin nyt kokeillaan tähän Volkkarin etupyörään, että onko tästä mihinkään. Niin aukeaa kuin tyhjää vaan. Kokeillaan vielä toinen. Oho. Tämähän aukaisee aina täydellä teholla, eli sillä 400 newtonilla. Ja nyt sitten siinä oli 200, millä mä panin sen takaisin. Eli huomasin, että se oli huomattavasti rauhallisempaa. Joo, siinä. Kyllä toimii. Jos tämä nyt kestää, niin tämähän on valtavan hyvä. Ja voin sanoa, että nämä on kovin kiinni nämä pultit. Kun tässä Volkkarissahan on semmoinen ominaisuus, että ne herkästi löystyy. Eli ne joutuu vetämään sitten toisen kerran kun kiristää, niin aika kovaa. Muuten tuo pyörä irtoaa, eli nämä on aika kovin vedetty. En muista paljonko olen käyttänyt momenttia, mutta kuitenkin. Tällä vehkeellä irtos. No niin, tässä mennään taas.
Tässä mennään taas koukuille. Huhtikuun 14. päivä. Ja tää on nyt toinen kerta, kun katsotaan koukut. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Ensimmäinen reikä. Ei taida olla paljon jäässä. Ei, vaan isosti pakkasta ollut yöllä, niin ei se paljon. Sen verran, että menee reikä umpeen. Nee. Nyt ei oo. Se on kaikki hyvä. Onko tässä liian matalaa? Ei ne tuut näihin rantaan. Sehän oli kala ollut viimeksi. Nee. Ei vaan sattunut nyt tulee. Seuraavaan. Seuraavaan. No niin, sitten on numero 2. Miltä tuntuu? Onko värähtelyitä? Ei tiedä vielä. Ei ainakaan ole siimatulkuna. No onpa pitkä. Onko se vähän kirronut? On siellä kala. Tuntuuko? Oho. Kato pieni. Ei oo iso. Ei oo kovin iso. Kato silloin suussa tuo. Syötti on Joo. vielä suussa. Niin. Tääkö on nyt numero 3. 3? Jos saatais vähän isompi kuin edellisellä reijällä. Nyt on tullut 2. ja 4. Joo. Kato, siimat on ulkona. Joo. No niin, siellähän on kala. Ei vielä tunnu ainakaan mitään. Ei. Nyt tuntuu vähän kiristy. Joo, kato. No, siellä. Kyllä se on aina kun sinä koet, niin siellä on Ei. kala. Siellä on vaan mutaa tulee ainakin. Se on möyrinyt siellä pohjassa. Kato, pikkunen hauki. Isompi kuin mitä minä saan. Niin. No Ei niin. kovin iso, mutta ihan syötävä kala. Oho. Kato, kun hän on kiertänyt siihen. No niin, ei muuta kuin nirri pois. Joo, se on sun hommi taas se. Ai jaha. Tämä on numero 4, Joo. mistä minä sain viimeksi kalan. Joo. Ootan, kuka saa nyt? Niin. Se on kuka. Onko tää niinku syvimmässä kohdassa? Oh. Mehän vaihdettiin tässä koukkua tai siimaa viimeksi. Niin, että saa vielä syvemmällä. Niin, että se otti syvemmän. Ja tässä oli niin syvä se loppu. Niin. Ei oo siimaa ulkona ainoastaan. Syötti on pois. Viety. No niin. Joku on taitava tuossa hommassa. No niin. Nyt olisi vielä 1 reikä. Katsotaan. Mutta nythän on jo 2. Tänään mennään savustanut nuo hauet. En ole pitkään aikaa savustanutkaan. Savuhaukihan on erittäin hyvä. Mm. Katsotaan, miten sitä tulee. No niin, ei muuta kuin seuraavalle reijälle. Se onkin viimeinen.
5. eli viimeinen. Joo. Ei tunnu olevan mitään. Ai, syötit vaan poisto. Miten ihmeessä? Kyllä tää on niin herkkät. Miten se on mahdollista? Onko joku vika siinä koneistossa? Oh. Se on vähän jäykkä. Liian jäykkä. Niin se on. Vähän huono. Ja oliko nämä niitä tuplakoukullisia? Oh. Kotia kohti. Kohta päästään rantasaunaan. Oho, meinaa kupsahtaa. Siinä se uinunut koko talve. Mutta kohta alkaa tehtävä vaan avantoja. Sieltä vedet. Kato! Kalastaja tulee. Että mitä? Kalastaja tulee. Joo.